No niin, hei vaan kaikki, mä oon Emmo. Ja esittelen teille tässä Cameo silhuette-laitetta. Tää on aika iso kokoinen laite, mutta tällä toisaalta pystyy leikkaamaan kaikenlaisia. Tossa mä oon leikannut tommosen linnun, tommosesta tarra-jutusta. Tästä tulee mukana terä, ja sitten terälle tällainen korkki, millä sitä terän tai sitä syvyyttä saadaan säädeltyä materiaalien mukaan. Sen lisäksi tulee tämmönen tarrapintainen alusta, leikkuualusta, mihin toi paperi kivasti tarttuu kiinni. Ja sitten tulee $10 lahjakortti tänne Cameo Storeen, mistä pystyy sitten oman mieltymyksen mukaan lunastamaan lisää noita kuvioita. Tällä pystyy leikkaamaan tätä 12x12 tuumasta scrappipaperia ja sen lisäksi sitten pienempiä papereita. Ja just tota vinyyliä. Mutta kauhean paksuja materiaaleja tällä ei pysty leikkaamaan. Tässä monenlaisia mahdollisuuksia. Ja tällaiselta tää näyttää sisältä, ja toi terä, jos sattuu toi pikku nutikka tosta häviämään, niin tässä on aina sisäänrakennettuna tällainen, missä terän paksuutta pystyy säätämään. Ja tää on todella helppo käyttöön, että se laitetaan vaan tonne kohdalleen ja käännetään paikoilleen. Pitää vaan olla varma, että se on ihan pohjaan asti laitettu. Ja tää leikkausalusta laitetaan tuohon noiden valkoisten juttujen kohdalle ja painetaan Enteriä. Ja se rullaa automaattisesti sinne oikealle paikalle. Ja sitten se voi sulkea sen laitteen, jolloin se on siellä se terä suojassa. Se tarvii aika paljon tilaa just tuonne eteen ja taaksepäin, että se mahtuu se paperi siinä rullaamaan edestakaisin, kun jotain isompia töitä leikataan. Ja tältä tää näyttää sitten tää ruudulla tää Silhuette Studio. Tässä on automaattisesti kaikki ne fontit, mitkä sut löytyy omalta koneelta. Ne tulee tänne ja ne on kaikki mahdollista leikata tällä laitteella. Sen lisäksi tällä on mahdollista tehdä erilaisia kuvioita. Täällä on valmiina, tämän laitteen mukana tulee 51 erilaista kuvioa. Ja niitä on mahdollista täydentää tämän Storen kautta. Eli sillä $10 lahjakortilla on mahdollista lunastaa täältä itselleen kuvioita, ja sitten tietysti sen jälkeen Visalla saa kivasti lisää valikoimaa. Näitä voi hakea täältä näitä erilaisia kuvioita joko näiden kategorioiden kautta tai sitten näiden suunnittelijoiden kautta. Ja täällä on monia just scrappäjille entuudestaan tuttuja. Hero Artsia ja American Craftsia ja muita. Otetaan tuolta toi esimerkiksi, koska mä haluaisin näyttää vielä sellaisen jutun, että täällä on siis tämmönen mahdollisuus hakea erityyppisiä töitä. Ja yksi sellainen kiva ominaisuus, mitä en nyt lähde sen enempää tässä esittelemään, mutta ehkä myöhemmissä vaiheissa, niin täällä on tämmönen print and cut -toiminto. Tarkoittaa sitä, että täältä kuvio, mikä ostetaan, voidaan ensin printata tietokoneella ja sen jälkeen leikata tuolla Cameolla. Ja niissä on aika upeita mahdollisuuksia. Mutta mennään nyt takaisin tänne meidän työpöydälle ja otetaan täältä mun omista valikoimista niin tällainen maitotölkkipurkki. Ja näissä on se hyvä puoli näissä malleissa, että näiden kokoa pystyy muuntelemaan. Ja sitten näitä pystyy... Nyt mulla on täällä joku muu valittuna. Otetaan uudestaan. Just hyvä. Noin. Eli voidaan muutella tätä kokoa halutun malliseksi tai suuruiseksi. Sen lisäksi tää on mahdollista saada käänneltyä, tehtyä erilaisista kuvioista peilikuvia. Ja näin me saadaan tavallaan säästettyä paperitila silloin, kun me leikataan pieniä kuvioita, niin kääntelemällä niitä niin me saadaan sen paperille mahdutettua mahdollisimman paljon. Tässä jää hirvettävän paljon vähemmän hukkapaperia kuin esimerkiksi sissiksillä leikattaessa. Et siinä mielessä tämä on mun mielestä hyvä. Tässä voidaan myös yhdistää erilaisia kuvioita. Se tehdään niin, että mä haluaisin tehdä ton maitotölkkipurkin
kynttilälle lahjapakkaukseksi, niin mä haluan, että se kynttilä vähän näkyy. Mä valitsen täältä tämän linnun. Ja skaalaan sen sopivan kokoiseksi tuohon ikkunaksi. Suunnilleen noin. Ja tää kone leikkaa näitä punaisia viivoja pitkin. Ja nämä katkoviivat, niissä tulee ne taitoskohdat. Sen jälkeen kun meillä on tää valmiina, niin me vaan lähetetään se tänne silhuetteen. Ja tästä on mahdollista sitten tavallaan valita tämä materiaali, mitä me käytetään. Täällä on erilaisia vaihtoehtoja. Ja sitten sen mukaan, mikä me valitaan, niin toi terä täällä muuttuu. Mut nyt mulla on toi tavallinen scrappauskartonki, että mä valitsen ton heavy cardstockin. Ja se antaa mulle arvoksi 3, mutta mä oon huomannut, että joskus, vaikka mä leikkaan niin toi 4 toimii ehkä paremmin joissakin tilanteissa. Riippuu siitä paperin laadusta. Jos tuntuu epävarmalta, että mikä terä kannattaa ottaa, niin silloin voi tehdä tämän test cutin, koska silloin me saadaan varmuus siitä, että toimiiko se terä. Ja sitten vaan painetaan tuosta cut. Tässä on mahdollisuus myös siihen, että tätä paperilaatua voidaan muuttaa. Eli tässä voidaan valita myös muun kokoisia papereita. Ja nämä punaiset reunaviivat täällä näyttää sen, että esimerkiksi nyt tämä mun tuotteeni ei mahu tähän. Jos mulla on käytettävissä vaan ton kokoinen paperi, niin silloin mä voin tehdä pienempiä asioita. Tavallaan tässä pystyy hallitsemaan sitä kokoa hyvin. Ja tässä on mahdollista myös, minkä mä unohdin äsken tietenkin tehdä, mutta tässä voidaan tehdä näin, että kun me valitaan nämä kaikki, jos valitaan, noin. Nyt täältä voidaan laittaa noin, että ne tulee yhtenäiseksi, jolloin mä liikuttelemalla tätä, niin toi pieni obstakkeli tuolla keskellä myös liikkuu. Ja sitten kun me ollaan siis valmiita, niin me lähetetään se tonne noin. Ja nyt mun pitää vielä asettaa tää paperi tähän. Ja sitten me painetaan cut, jolloin se aloittaa sen toimintansa toi laite. Eli sitten kun tää on valmis, niin painetaan tästä enteristä ja se tulee ulos tää paperi. Sen jälkeen tästä vaan irrotetaan varovasti tää paperi, mikä me leikattiin. Kannattaa olla näiden osien irrottamisen kanssa silleen varovainen, että jos siellä on tosi pieniä tai hentoja osia, niin ne saattaa rikkoontua tässä vaiheessa. Että kannattaa mieluummin käyttää esimerkiksi kirjainten irrottamiseen jotain lastaa tai muuta työkalua apuna. Mutta varovasti kun ne irrottaa, niin ne lähtee. Tässä on tää tarrapinta varsinkin alkuun aika voimakas. Ja nyt meillä on valmiina tässä tää. Mä irrotan vielä tästä tämän linnun tai tämän, mikä mulle jäi tästä tää etiketti. Sitä voi käyttää jossain muussa projektissa hyväkseen. Ja nyt mulle jää enää tästä valmiista työstä tää taitteluosuus. Sen jälkeen koristelu. Koristelu ja kokoaminen, niin se on valmis. Tämmönen laite tää Kame on. Ensi kertaan. Moi moi!